Sukkarevon lyönneissä on jotain todella kaunista. Ne on supertehokkaita, ne on teknisesti näyttäviä ja puhtaita suorituksia. Hän on niinku raamiensa puolesta, varsinkin nyt tähän 77-kilosten sarjaan, todella pienikokoinen ottelija, eikä ole mikään kovin ulottuva. Ja siitä huolimatta pystyy tyrmäämään paljon itseään isompia, vahvempia vastustajia. No, Tuukka Repo ottelijana erittäin, voisiko sanoa, että aika väkivaltainen ja lopetushakunen ja järvenpää kingi. Ei siihen varmaan lisättävä. Mulle tulee seuraavaksi vastaan Orlando De Ambrosio. Mä tiedän Orlandosta sen verran, että se otteli viimeksi Bellatorissa ja nyt se ottelee Cageissa. Mä myös tiedän, että mä luulen, että mä voitan sen. No sehän matsi, miten se tulee menemään, niin sen näkee sit vasta siellä. Että kannattaa katsoa sitten, niin sit saa tietää. No mun matsit päättyy yleensä tyrmäysvoittoon siksi, koska mä lyön niitä niin kovaa, että ne pystyis sit jatkamaan. Kova lyöminen on ehkä ollut myöskin osittain semmonen lahja, mutta kyllä sitä sen eteen on tehty duuniinkin. Mä oon alusta asti kyllä huomannut, että suhteellisen kovaa kippaa. Ja matsi ei niinkään jännitä, mutta painoveto jännittää yleensä vähän enemmän. Ja sitten kun se on ohi, niin sit ruvetaan keskittyä taas matsiin. Mutta matsit mua ei niin hirveästi jännitä. Mä oon ottelijana kylmä, vahva ja heikko. Sit kun väsyttää, niin aina tekee vähän mieli lähteä pois sieltä, mutta sit siitä pitää aina taistella ja sit tulee se vahvuus tai se kovuus siinä esille. Ehkä vaikea, totuuden tuntuinen ja hauska. Otteleminen itse siellä häkissä ei tunnu miltään, että siellä väsyttää ja sattuu ja tällaista, mutta näin niin kuin muita tunteita siellä ei oikeastaan ole. Kiput riippuu siitä, että millainen isku siinä on tullut, mutta muistan yhden matsin Dimitriä vastaan, kun se löi mua kupoliin, että rupesi näkö vähän heittelemään, niin mä mietin siinä vaan, että ei vittu, että ei voi tulla toista kertaa taas tyrmätyksi, että tää on ihan ihme hommaa. Voittaminen tuntuu hyvältä, mutta ei ehkä niin hyvältä kuin jengi kuvittelee, että se tuntuisi, että ei se ole semmonen räjähdyspäinen euforia. No mä en ainakaan itse saa siitä voittamisesta niin isoja kiksejä, että mä tekisin vaan tätä hommaa niinku sen takia. Mä haluan haastaa itteeni ja laittaa itteni kärsimään ja semmoisiin vaikeisiin paikkoihin ja menemään pois mukavuusalueelta. Ja sit siinä bonarin tulee se, että normaali elämä ei tunnu enää vaikealta, koska niin vaikeeta olla kehässä ja reeneissä ja näin, niin kaikki pienet asiat ei tunnu miltään enää sen jälkeen.